sulla vedere. Tässä tosi tarkka kärättää, muuten kiertää tää köysi tätä sarvea siihen suuntaan, mihin se pyöritetään. Eli valuu tänne muuhun päin, mutta nyt työntää toiseen suuntaan, jos se lähtee. Nyt on ehkä, olisiko minuutti mennyt? Tässä on niin paljon, oli sarvassa kurvia, että se pyrkii toiseen suuntaan tässä kahvikossa. Tää rupeaa muuten keviytyy. Tässä on tukenut pöytä. Nyt on niin kuuma täällä, hirveä. Nämä mutkat on joskus semmoiset, että sit mä laitan tänne puristimeen, koska ei aina ole ihan varma, että teki tuntuu, että mihin se kulkee. Vaatii älyttömän puristuksen, että se oikeasti menee kiinni siihen.